Pienen metsän seikkailu. Pikkulotta rakasti metsää. Hänellä oli aina mukanaan kiikarit ja iloisen väriset ilmapallot. Hän uskoi, että jokainen päivä toi mukanaan uuden seikkailun. Eräänä aamuna hän lähti metsään tarkkailemaan lintuja. Aurinko paistoi puiden välistä, ja linnut visersivät iloisesti. Yhtäkkiä hän huomasi pienen linnun, joka näytti eksyneeltä. Lotta seurasi sitä varovasti ja huomasi, että sen siipi oli jumissa oksien välissä. Hellästi ja kärsivällisesti hän vapautti linnun, joka lehahti ilmaan ja lensi takaisin pesäänsä. Lotta hymyili. Hän oli tehnyt hyvän teon tänään. Kotimatkalla hän pysähtyi niitylle ja päästi yhden ilmapalloistaan lentoon. Lennä korkealle niin kuin pieni lintu, hän kuiskasi. Ja niin, pienen metsän seikkailut jatkuivat päivästä toiseen.